mietteitä. Miete 1. Opiskeli valloissa, sai pysyvän tartunnan. Juntattiin NATO-pressaksi. Onko Yhdysvaltojen pikkusormi, sitoiko se kummatkin kädet? Miete 2. Tykkää ydinaseista, haluaisi tukikohtia Suomeen, koko maan edun nimissä. On aito lännenmies, vaikuttaa vieraslajiin. Miete 3. Pressa harrastaa triathlonia. USA on tukikohtien saaristo, Tour de Pentagon, Washingtonin maraton. Koko Suomen etu edellä, aina ja yhdessä. Miete 4. Avoin aseistettu, turvallinen, kansainvälinen NATO-suomi. Ei halua tuomita, haluaa ymmärtää. Lupaa antaa aivan kaikkensa joka päivä. 1/3 suomalaisista ei äänestänyt kumpaakaan NATO-presidentti ehdokasta. Miete 5. Maantieteelle emme voi mitään. Toivottavasti voimme edes jotain uudelle pääoman päämiehelle, joka on kantona naapurisovun kaskessa, joka on valmis tekemään koviakin päätöksiä.